On äärimmäisen palkitsevaa olla mukana jossain itseään suuremmassa asiassa. Varmasti Suomessakin on paljon hyvin toimeen tulevia ihmisiä, jotka miettivät, että onko mä saavuttanut jotain pysyvää. Onko mä elänyt hyvän elämän? Musta on ihana ajatella sitä suurta muutosta, joka on syntynyt näiden ihmisten elämässä, kun olen itse voinut heitä auttaa. On todella hyvä asia, että Suomessakin on syntymässä sellainen auttamisen kulttuuri, että ihmiset investoivat varojaan toisten hyvinvointiin. On hirveän hassua, että ihmisissä korostetaan ihonvärin, kielen tai uskonnon erilaisuutta, kun omissa kohtaamisissani tunnen paljon enemmän samanlaisuutta kuin erilaisuutta. Kun leikin ensimmäisen lapsen kanssa Keniassa, tajusin, että lapsi on aina lapsi. Lapsuus on kulttuurista riippumatta arvokas. Muhun teki valtavan vaikutuksen se, miten kovasti ihmiset haluavat muutosta ja miten he ovat valmiita tekemään lujasti töitä sen eteen. Puhtaan veden ja sähkön saanti ovat tarpeellisia, mutta oma lähtökohtani auttamisessa oli alusta asti tyttöjen tukeminen. Silloin kun mä olin siellä Keniassa, se meidän reissu, niin se oli just joulun alla. Ja kun tultiin sitten takaisin Suomeen, niin vastassa oli sellainen joulutavaroiden ja materiaalin paljous. Ja rupesi jo siellä matkalla, mutta sitten varsinkin kun tuli takaisin, niin rupesi miettimään, että mitä kaikkea sitä itse tarvii ja tarviiko sitä materiaalia ja niitä tavaroita niin paljon. Se, mihin se nyt sit, niinku ihan konkreettisesti on vaikuttanut, on se, että mä annan paljon aineettomia lahjoja. On tärkeää tuntea kylän vanhimmat ja se, miten yhteisöissä tehdään päätöksiä. Eli World Vision ei vaan mene ja rakenna pellolle asuntolaa yksin. Siihen sitoutetaan ja myös tarvitaan koko kylä. Juuri tämä yhteistyö mahdollistaa pysyvän muutoksen. Minä olen nähnyt, että tämä malli toimii. Enhän mä olisi siellä Maybeckissä näin monta kertaa käynyt, ellei se antaisi minulle niin paljon. Voi vähän turhamaisestikin sanoa, että on ihanaa olla odotettu vieras. Mutta eniten antaa se, että näkee, että asiat, mistä ollaan puhuttu ja mitä ollaan tuettu, toteutuvat. Kai siinä on joku realiteetti, että kaikkia ei voi auttaa. Sitä mä tarkoitan, että itse tajuaa, että mä en voi muuttaa koko maailmaa, mutta mä voin tehdä aika paljon tässä pienessä piirissä, missä mä nyt oon.